Täällä Tuusulan suulvallassa harjoitteleva Dreamy Boom Boom lähtee tavoittelemaan 4000 euron ykköspalkintoa 65 ravien Derbyn kevätsuosikki lähdössä. Teillä on tämän Dreamy Boom Boomin kanssa tosi pitkä yhteinen historia. Mitä muistoja sulla on ihan varhaisimpia varsavuosilta? No tuota, me ostettiin tämän emä Ruotsista näkemättä Suomessa. Se ei tienannut enää euroakaan. Laukkas vaan joka kurvia yhden epäonnistuneen koelähtöyrityksen jälkeen päätin, että nyt viedään Tamma orjasemalle ja sieltä sitten tuli tämä Dreamy Boom Boom ja Mä tosiaan näin valvontakamerasta suihkussa ollessa, niin että nyt se varsoo, niin menin sitten juoksin äkkiä karsinaan kattoon, että kaikki menee hyvin. Et onneksi menin, että ei emä jaksanut oikein ponnistaa, että mä sen etujaloista jouduin sitten kiskomaan sieltä ulos. Tämä oli tosi kiltti opettaa, että heti ensimmäisellä kerralla taluttaja päästi irti, kun oli kärryt perässä. Että yksi vuotis keväänä opetettiin ja sitten meni orilaitumelle ja yksi vuotis syksynä jatkettiin ja siitä ihan normaalisti sitten treenattiin ilmeisesti tosiaan nuoruusvuosien reenaamista meni hyvin, koska hevonen starttasi jo kolme vuotiaana aika monta kertaa. Kyllä joo, että meni, meni tosi hyvin. Että oli tosi, tosi helppo ajaa ja musta tuntui, tämä tuntui ihan semmoiselta huonolta hevoselta alku, että ei kahta minuuttia kovempaa mennyt. Että mun piti aina ottaa korvat auki ja joku kaveri siihen rinnalle juoksemaan. Ja ei tämä vieläkään hiitillä, hiitillä oikein mielellään me 30 kovempaa. Mutta se säästää ne paukut sinne oikeaan paikkaan ilmeisesti aika lepponen kaveri on kyseessä. Mitä muita ominaisuuksia hevosella on näin arkisissa tilanteissa joka päivässä elämässä? No tämä on tosi kiltti, ei pelkää mitään, ei välitä mistään mitään, mutta sitten lenkillä kun on kärryt perässä, niin tämä on tosi tulinen sitten, että oikeastaan joka lenkillä lähtee vähintään kerran viemään. On tämä varmaan kolme kärryt laittanut solmuun, vaikka on tosi kiltti. Niin mainitsit, että hevonen kuumuu aika kovasti kärryistä reenattaessa. Onko mitään ja siihen sitten olemassa, että saataisiin välillä vähän rauhallisempaakin lenkkiä tehtyä. No tämä on tosi paljon perähevosena, sitten täällä ratsastetaan ja tän hoitaja hyppää tällä esteitä. Sitten tätä on uitettu viime kesänä tosi paljon, että ihan vaan pakolliset hiitit ajetaan kärryistä, että muuten oikeastaan sitten tehdään kaikkea muuta. Dreamy Boom, Boom on aika hauska hevosen nimeksi. Mistä se on keksitty? No se on tullut siitä, kun mun oiva poika on kova tohtori sykere fani, ja Dreamy Boom Boom on tohtori sykere, boom, boom, avaruusraketti, millä se lähtee aina sitten avaruuteen. Dreamy boom, boom on ottanut voittoja sekä keulasta että tulisilla loppukireillä. Mitkä ovat sinun mielestäsi hevosen parhaat ominaisuudet kilpailijana? Se on se juoksupää. Kaikkea muuta voi melkein treenata, mutta sitä päätä ei. Että täällä on ihan mahtava juoksupää, että se haluaa olla ensimmäisenä maalissa miten itse koet, onko se parempi sitten keulajuoksulla vai toisen selästä? No se lähtee sen verran hiljaa ja eka 500 metriä, niin kuski ei saa edes hengittää, koska muuten tulee laukka. Niin tota, mieluummin alku varman päälle, koska siellä lopussahan ne rahat jaetaan. Ruuna lähtee keskiviikkona Derpyn kevätsuosikki lähtöön radalta seitsemän. Millä mietteillä valmentaja on katsellut lähtölistoja? No kuten sanoin, niin tämä lähtee aika hitaasti, että sillä lähtöpaikalla ei ole niin suurta merkitystä, mutta onhan siinä kivenkovia hevosia vastassa, että me ollaan rahasiaan tosi tyytyväisiä, että onhan se hienoa olla tuommoisessa lähdössä mukana, että harvalla on semmoinen hevonen, jonka voi tuommoiseen lähtöön ilmoittaa. Oletko maalannut mielessäsi, että millainen juoksun kulku olisi kaikista optimaalisin? En ole, mutta väkisinkin tulee se viimeinen pari sisällä ja sitten kuski vetää oikeasta ohjasta ja sitten mä laitan silmät kiinni.